Oikein hyvää tiistai-huomenta Voisen heräämästä. Täällä on Nivala ja Elina ja meidän vieraanamme on täällä kaupunginvaltuutettu Jussi Halla-aho, mies, joka hirveällä äänivyöryllä lätkästiin nyt sitten uutena ja on herättänyt mielipiteitä tietysti Skripta-blogillansa puoleen ja toiseen. Ja ainakin hyvin monet ihmiset ovat alkaneet, Jussi, vihaamaan sua hyvinkin voimakkaasti sun mielipiteiden takia maahanmuutosta ja monikulttuurisuudesta muun muassa. Ja Jussi, kysytään nyt heti kärkeen, että oletko rasisti? No mä pyytäisin ensin kertomaan minulle, että mikä on rasisti. Eli jos määriteltäisiin rasisti vaikka tällä lailla, että sä tuomitset suoraan ihmisen hänen ihonvärinsä perusteella, jos joku on tummempi ihoinen kuin sä itse. Mä en ymmärrä, mitä tarkoittaa ihmisen tuomitseminen ihonvärin perusteella. Minä suhtaudun kaikkiin ihmisiin yksilöinä. Mun mielestäni tasa-arvon pitää olla mahdollisuuksien tasa-arvoa, että kaikilla on mahdollisuus yksilönä osoittaa, mikä hän on ihmisenä. Riippumatta hänen vaatteistaan tai ihonväristään tai statuksestaan. Joo, että tämä, mitä nykyään kutsutaan suvaitsevaisuudeksi, niin on tosiasiassa käänteistä rasismia, jolla on tietysti hyvät tarkoitukset, mutta siinä ihmiset nähdään nimenomaan omien ryhmiensä, etnisten ryhmiensä edustajina, eikä yksilöinä. Jos me ajatellaan vaikka tällaisia asioita kuin käänteinen syrjintä, positiivinen syrjintä työhönotossa tai tällaisia vastaavia ilmiöitä, niin nehän nimenomaan tarkoittaa jonkun ihmisryhmän suosimista ihonvärin, rodun, etnisyyden perusteella ja kääntäen kaikkien muiden ryhmien syrjimistä. Niin, että sinne täytyy saada kiintiö, niin, tämä kiintiöt on, edustetuksi. Niin, tämä on tietysti rasismia ihan oppikirjan määritelmän mukaan. Tämä on monenlaista. Niin, sä oot tunnettu kuitenkin siitä, että sä suhtaudut maahanmuuttoon hyvinkin kriittisesti. Ja tämän päivän Metro-lehdessä Timo Harakka kirjoittaa kolumnissaan, että kyllähän kaikki suomalaiset suhtautuvat tietyllä tavalla kriittisesti maahanmuuttoon, mutta että täällä on, luen ihan suoran sitaatin täältä. Joo. Timo Harakalta, että jokainen suomalainen on maahanmuuttokriittinen, että asenteessa vaan on asteeroja, että monilla on näet muutenkin tekemistä kuin roikkua netissä purkamassa pahaa oloaan pakolaisiin. Joo, no minä en pura pahaa oloani pakolaisiin, mä kritisoin Suomen harrastamaa, ylipäätään Länsi-Euroopan maiden harrastamaa maahanmuuttopolitiikkaa, ja Timo Harakka ei osaa vastata niihin kysymyksiin, joita minä esitän, niin hän kääntää tämän keskustelun henkilöön. Tätähän me ollaan nähty viimeiset 3 kuukautta. Me puhutaan Jussi Halla-ahosta, eikä siitä, mitä minä olen sanonut. Mitä sä oot, Jussi Halla-aho, itse mieltä tästä, että sun blogista on noussut niin iso juttu? No nyt täytyy muistaa se, että me puhutaan yhden kansalaisen, sittemmin kaupungin valtuutetun, omalle kotisivulleen kirjoittamista kirjoituksista ja nyt viimeisen 3 kuukauden ajan nämä kirjoitukset tuntuvat olevan suurin suomalaista yhteiskuntaa uhkaava vaara ja suomalaisen politiikan kuumin puheenaihe, niin mulle tämä kertoo siitä, että suomalainen poliittinen kulttuuri ja yhteiskunnallinen keskustelu maahanmuuttoon liittyen ovat olleet todella sairaassa tilassa. Siis tämä apinaraivoisa reaktio kertoo sen, että tässä on ollut mätäpaise, joka on ollut aika puhkaista. Mutta sä kirjoitat kuitenkin tosi provosoivaan tyyliin. Eikö se ole sun mielestä ihan ymmärrettävää se, että se herättää ihmisissä semmoisia ihan niin kuin omasta tunnosta lähteviä tunteita, että hetkinen, että ihan noin saa sanoa? No enhän minä kirjoita yhtään sen provosoivampaan tyyliin, kun ihmiset yleensä kirjoittavat internetissä. Tämä on vähän tällainen puheenaihe tämä maahanmuutto ja monikulttuurisuus, että poikkipuolesta sanaa ei saa esittää, ja jos sen esittää, niin on loppujen lopuksi ja reaktion kannalta ihan yhdentekevää, miten sen tekee. Se menee aina väärällä tavalla. Et meillä Timo Harakat mielellään kertovat, että kyllä maahanmuutosta saa keskustella, kun hän keskustelee oikealla tavalla, mutta kokemus on osoittanut sen, että mikä tahansa tapa, jolla maahanmuutosta yrittää kriittiseen sävyyn keskustella, on väärä tapa. Sä oot sanonut kuitenkin, että sä haluat herättää keskustelua. Kyllä. Ja siinä oot oivallisesti onnistunutkin, joo, mutta ootko oikealla tavalla tai mikä sun pyrkimyksesi on tässä kaikessa? No mun pyrkimys on tietysti herättää ihmisiä siihen, että maahanmuuton, jonka vaikutukset Suomelle tulevat olemaan massiiviset, niin kuin ne ovat olleet kaikille Länsi-Euroopan maille, niin se on asia, kokonaisuus, joka on otettava normaaliin demokraattiseen prosessiin. Meillä on maahanmuuttoa tähän asti hoidettu virkamiestyönä kulisseissa. Ihmiset on saatu uskomaan, että kaikki, mikä maahanmuuttoon liittyy, kaikki sen kielteisetkin ilmiöt, niin ne ovat jonkinlainen luonnonvoima, jota on turha yrittää vastustaa, jolle ei voi tehdä mitään. Maahanmuutto on joko ihanaa tai luonnollista tai väistämätöntä tai kaikkia tätä.
tätä yhdessä. Maahanmuuttoon liittyy paljon ongelmia. Ne on ongelmia, joihin voidaan poliittisilla ratkaisuilla vaikuttaa, ja ne on otettava mukaan poliittiseen prosessiin. Kerro Jussi Halla-aho, että mitä nyt täytyisi tehdä? Mitä täytyisi tehdä, jotta vältyttäisiin näiltä ongelmilta, joista sä oot puhunut, että maahanmuutto aiheuttaa tulevaisuudessa, niin mitä ratkaisuja täytyisi tehdä? No ne ongelmat, taloudelliset, yhteiskunnalliset, sosiaaliset ongelmat liittyy ennen kaikkea humanitaariseen maahanmuuttoon, eli kansankielellä pakolaispolitiikkaan. Siis lähinnä integraatio-ongelmat ja siitä seuraavat taloudelliset ja yhteiskunnalliset ongelmat. Monilla Euroopan mailla on vuosikymmenten kokemus tästä ilmiöstä, mutta yksikään maa ei ole Euroopassa keksinyt reseptiä siihen, että millä näihin ongelmiin tartutaan. Kaikenlaista on kokeiltu, mutta kaikkialla tuloksena näyttää olevan suurkaupunkien ympärille kasvavat gettovyöhykkeet, valtava julkisen sektorin kulutus maahanmuuttoon ja tietyt vaikutukset yhteiskunnalliseen keskusteluun ja sen suitsimiseen. Että ongelmat tietysti tulee vastaan kaikkialla ja kun ongelmiin ei voida tai haluta puuttua poliittisen korrektiuden tai suvaitsevaisuuden tai ties minkä nimissä, niin sitten ruvetaan kieltämään keskustelua siitä aiheesta. Nämä on ongelmia, jotka seuraavat hallitsemattomasta humanitaarisesta maahanmuutosta. Että töihin tulevia ihmisiä nyt kukaan ihminen ei vastusta. Tulivat he mistä tahansa ja olivat minkä värisiä tahansa. Sä tuossa kerroit biisien aikana, että on hyvinkin palautetta tullut voimakkaasti myös sun suuntaan ja jopa tappouhkauksia on sadellut tuossa viime syksystä lähtien mediasta. Miltä se tuntuu susta? Sullakin on itsellä perhettä, vaimoa ja lapsia, niin miltä se tuntuu perheen isänä, kun pärähtää jostain sähköpostilla sellainen uhkaus, jossa uhataan sun henkeä tai sun perheesi? No mä olen onnekseni hyvillä iskuvaimentimilla varustettu ihminen ja tuohon tietysti turtuu. Se palaute on hyvin kaksijakosta. 80-90% on erittäin positiivista. Loput on negatiivista ja sitä negatiivisesta valitettavasti hyvin pieni osa on sellaista, mitä voisi kutsua rakentavaksi palautteeksi. Sellaista raivon ja tuskan vallassa vuodatettua vihaa, joka on niin kuin pelottavaa. Se on niin pelottavan tuntunut ilmiö. En tarkoita, että mä henkilökohtaisesti sitä pelästyisin, mutta se, että tällä yhteiskunnassa on näin hirvittävän vihaisia ja pahoinvoivia ihmisiä, niin tämä tuntuu todella pahalta. Mutta siis sitäkin palautetta tulee jossain ihan rakentavaan sävyyn, sitten haastetaan sun mielipiteitä. Kyllä minkä verran, onko sitä ihan sitten joku jäävuoren huippu vai? No sitä on, semmoista on loppujen lopuksi aika vähän. Se on tietysti, että mikä lasketaan positiiviseksi, mikä kielteiseksi palautteeksi. Että tulee paljon sellaista palautetta, jossa korjataan asiavirheitä mun teksteissäni ja annetaan vinkkejä johonkin mahdollisesti käsittelemään asiaan liittyviin uutisiin ja näin. Että mulla on hyvin tiivis tämmöinen vuorovaikutus oman lukijakuntani kanssa, joka auttaa mua paljon. Sulla on semmoinen persoona ja sun mielipiteet ja ne, miten sä ne tuot ilmi, niin on semmoisia, jotka herättää paljon just sitä vihaa ja raivoa. Niin onko se sun mielestä nyt se oikea tapa, millä tätä asiaa kuuluu lähestyä? No, jos joku keksii paremman tavan saada aikaan keskustelua maahanmuutosta, niin on hyvä ja tekee. Et mä nyt tietysti monen mielestä sammutan tulipaloa väärällä tavalla, mutta kilpailua ei ole pahemmin näkynyt. Et lehdille, jotka arvostelee minua väärästä tavasta puhua asioista, niin niillä olisi ollut tässä viimeiset parikymmentä vuotta aikaa aloittaa sitä kaivattua asiallista ja oikeanlaista keskustelua maahanmuutosta, mutta se on ollut tähän asti yksisilmäistä kritiikitöntä hymistelyä ja tällaista liturgian toistoa. Eteneekö keskustelu nyt oikeaan suuntaan? No en mä tiedä, eteneekö se oikeaan suuntaan. Mä luulen, että tässä on nyt pieni kramppi päällä, vieroitusoireita, kun ollaan siirtymässä ajasta, jolloin asioista ei puhuttu ollenkaan aikaan, jossa niistä on pakko puhua. Jos ei muuten, niin siinä pelossa, että perussuomalaisten kannatus kasvaa muussa tapauksessa. Ja tämä on tietysti väärä syy aloittaa keskustelua, mutta sekin on kuitenkin syy. Miten sitten, kun sä oot ihmisenä nyt ruumiillistunut tämän kaiken keskipisteeksi ja suhun kohdistuu kaikki tämä kritiikki ja ajatukset ja raivot ja vihat, niin miltä se, tuossa jo äsken puhuttiin siitä, että miltä se niin kuin susta tuntuu, sanoit, että eipä siinä mitään, että se on ihan ok, mutta niin kuin, miten esimerkiksi sun perhe suhtautuu tähän? No perhe suhtautuu tähän asian vaatimalla huumorilla, että ei siinä suunnassa ole mitään ongelmia. Varmaan siihen vaikuttaa se tietysti, että minä itse en hermostu asiasta.
Kerro vielä kaupunginvaltuutettu Jussi Halla-aho Helsingistä tähän loppuun, että mitkä on sun poliittiset suunnitelmat tulevaisuudessa? Miten ura jatkuu tästä eteenpäin? Sitä pitää sitten arvioida aina tilanteen vaatimalla tavalla. En mä kommentoi sitä sen enempää. Mutta varmasti on jotain suunnitelmia on esimerkiksi eurovaaleihin liittyen. On mulla suunnitelmia kaiken suhteen, mutta ne eivät ole vielä julkisia. Kiitoksia Jussi Halla-aho tästä. Keskustelu jatkuu muun muassa sun Skripta-blogissa internetissä. Kiitoksia.